Olen Emilia, opiskelen Louella eläintenhoitajaksi. Ajattelin erikoistua tuonne hevospuolelle. Louella hain sen takia, että tää on siis suht lähellä kuitenkin kaupunkia, mutta tarpeeksi kaukana kaupungista. Ja tää on oikeesti ihan hyvä paikka. Täällä on aika rento meininki ja hyvät tyypit ja kaikkea tollaista. Ja eläintenhoitajaksi nyt ihan vaan sen takia, että eläimet on hienoja. Niin, eläimet on kivoja, tykkään eläimistä ja aina touhunut niiden parissa kotosallakin. Tosi monipuolista, että on erilaisia eläimiä ja sitten on kaikkia maatilan korjaushommia ja sitten on konehommia ja sitten kuitenkin aika itsenäistä silleen, ettei ole koko ajan joku niskassa hengittämässä, että teen noin ja teen näin. No ja kun eläintenhoitajaksi valmistuu, niin voi työskennellä esimerkiksi navetassa lomittajana tai hevostenhoitajana tallilla tai esimerkiksi jossain matkailupuolella, jossain huskyfarmilla hoitaa niitä koiria tai eläinkaupassa tai klinikalla tai siis vaikka mitä. Täällä on asuntolahoitaja järjestää aika kivasti kaikkea hommaa vapaa-ajalla. Tuolla on kuntosalia ja sitten siellä on liikuntasalia, missä on yleensä aina jotain pallopelejä iltaisin tai sitten on jotain, katsellaan leffaa porukalla tai tehdään ruokaa. Ja sitten tietenkin tallissa on hevosia, että niillä voi käydä ratsastamassa, jos saa opettajalta luvaa. Ja ihan hyvä puitteet, että täällä on muutenkin ulkoilla, niin vaikka ihan itseksenkin. Kivointa täällä on varmaan just se, että saa oikeasti tehdä tosi itsenäisesti näitä juttuja, että ei ole tosiaan koko ajan joku kyttäämässä. Ja vapaa-aikaakin jää, vaikka sitä jää aika vähän, mutta jää kuitenkin. Siis tätä alaa suosittelen sellaisille ihmisille, jotka on oikeasti tunnollisia ja joita eläimet kiinnostaa ihan tosissaan, koska tämä on sellainen ala, että sitä monesti joillekin tulee sitten huomattaa, että tämä ei olekaan sama juttu. Se on ihan eri asia harrastaa jotain eläinten parissa kuin oikeasti työskennellä. Musta tulee isona hevostenhoitaja toivottavasti. Jonain päivänä ehkä akrologi.